No niin, Päivi. Ajattelin, että tehdään semmoinen pikkuinen yritysesittely, eli firman nimi Kiuruveden Metsola Oy, paikkakunta tietysti Kiuruvesi, ja katsotaan, mitä tämmöinen firma on syönyt. Eli meillä on tiellä tämmöinen kivijalkamyymälä, vanha puurakennus tehty joskus 40-50-luvulla, ja tässä on kaappa ollut melkein iänsä päivässä. Meillä nyt semmonen vähän toistakymmentä vuotta. Yläkerrassa on asuintiloja ja alakerrassa on meillä nämä liiketilat. Katsotaanpas, mitä tieltä ruppee löytymään. Jaha, ja täällä on meillä vastassa ylleisnainen Helena. Ja mitäs sinun toimenkuvaan kuuluu? Ketjujännekky ainakin olevan käsissä. Joo, tässä huskin pakettia puran. Eli minun toimenkuvaan kuuluu, on asiakaspalvelijana tässä ja lähinnä tästä tiskin takkaa minut yleensä löytää. Että kaikenlaista oikeastaan, mitä tässä sisällä pitää tehdä, niin kuuluu toimenkuvaan. No niin, ja tässähän tiskin takana on nainen ollut varmaan 40 vuotta, että ei ainakaan Kiuruvetisille ole mikään ihmetys, että pienkoneliikkeessä on nainen vastassa. Kyllä. Mut katsotaan, eli siellä on meillä huskiosasto, moottorisahoja on siinä hyllyllä, raivossahoja on nyt talviaikaa vähän vähemmän, tarvikepuolta löytyy, tuolla on varaosia löytyy tieltä vähän lisää, täällä on meidän kaupan puolen toimisto. Kierrellään tämä huski hylly täältä läpi, ketjupolitiikka tai öljy, ja tuossa on vähän erilaista metsätarviketta. Ja sitten tullaan stiiliosastolle. Siinä vähän turvakenkiä. Tuolla on stiiliraivaussahat, moottorisahat. Siinä on akkusahoja, puhallinta, hanskoja. Pikkusen on ehkä hyllyt vaijona näin talviaikaan, mutta kyllä ne siitä kesseen kohti täyttyy. Meidän malli muuveri siinä, se aina kesäaikaan tässä matolla ajelloo eestakaasi. Ja täällä on lissee turvavarusteita, kenkiä. Ja täältä myö pujahdetaan tänne mehtäpuolen toimistoon. Ja täällä on meidän insinööri Tumppi, ja mitäs se sinä päätöksessä touhuat? No minä teen näitä ojitussuunnitelmia päätöksiä, että siinäpä se aika menee, vaikka nyt talvi onkin, niin silti tätä työtä riittää. Että sitten Jouni apuna on monesti noissa pihapuun kaadoissa. Aika monipuolista työtä. Joo, meillä taitaa olla kaivinkone vieläkin töissä. On. Kyllä kaivaa, vaikka talavi on melkein syvimmillä, mutta kyllä sitä riittää sitä kaivulta. Joo, märät suothan on hyvä kaivua talavella. Pysytään pinnalla. Joo. Täältä löytyy sitten meikäläisen mehtäpuolen toimisto, kansio poikineen. Ja täällä hoidellaan sitten puukkapajuttuja, metsureita, paimennellaan ja otetaan asiakkaita vastaan. Et meidän toimenkuvahan on, paitsi teillä on tämä pienkoneliike, niin tehdään noita kunnostusojituksia, parannellaan teitä ja sitten on kesäksi tullut metsurit töihin ja tehdään semmoista metsäpalvelutoimintaa. Eli sillä on harvinainen liike maailmassa tai Suomessa, että paitsi että meillä on tätä konekantoa, eli myyvää näitä pienkonneita, niin meillä on myös metsäpalvelua. Ja itse kun ajatelen noita pihapuita, niin ainakin moottorisahoja tullaan testattua ihan käytännön töissä. Siinä on varaosahyllyjä. Ja jos jatketaan tänne takapihan puolelle. Vähän autokalustoa. Tuolta näyttää rakennustakka.
Jaakkoon päin. Me lähdetään käymään tätä ulkopuolta vaikka tieltä. Tuossa on muutama varastokontti. Jaha, meidän kanto jyrsintä lavettiin tiellä pyörän kumea ja tuota hihnoja ruohonleikkurin teriä. Sitten tiellä on käytettyjä ajoleikkureita, näkyy olevan muutama ja joku asiakkaan huollossa oleva kone polkupyöriä. Tämä kun on tämmönen pienen paikkakunnan liike, niin tämä infra on mitä on, että näihin ei ole älyttömästi satsattu, mutta yritetään sitäkin paremmin kotto palavella ihmisiä. Täällä on käytettyjä raivassahoja tällä hetkellä. 7 kappaletta seisoo tuossa hyllyllä. Ja sitten on käytettyjä moottorisahoja. Täällähän on jopa näitä haluttuja MS-200-asia pari kappaletta siunaantunut jostain. Ja sitten on pienempiä mökkisahoja. Käytettyä konettahan me myyvään pitkin Suomea tuolta netin kautta. Ja ollaan sillä ehkä harvinainen liike, että meillä on käytetyillekin koneelle takkuu. Ja se puottaa sitä ostamisen kynnystä. Sitten katsotaan, onko meidän seppä kotosalla. Ja täällähän meillä on mekaanikko sorvi ääressä. Ja sulla taitaa olla lumilinko tässä nyt työ alla. No joo, siinä oli kaverille käynyt vähän ohrasesti, oli työntänyt lumilingon semmoiseen pressukassa ja toinen, tuossa näkyy, toinen työttöruumi, niin se vaan oli mennyt 8,5 ja se on ennenä. Joo. Ja tässä tätä on kasailemassa tämmöistä pientä näpertelyä talvipäivän kunniaksi. No niin. Ja sinun toimenkuvaan kuuluu nämä pienkonehommat ja varaosapuolet tässä meillä. Joo, eli vähän ollaan valtuudettu Huskin ja Stiilin jälleenmyy- ja liike, ja se myös tarkoittaa sitä, että me ollaan valtuudettu ja myös korjaamalla, eli tekemään takuukorjaukset. Ja tällä hetkellä valtaosa takuupäätöksiä tehdään tällä paikan päällä, että oikeastaan semmoisia vähän isompia tai hankalampia, tai sitten jos ollaan siinä takuupäivien muutama päivä yli, niin silloin joudutaan neuvottelemaan maahantuojien kanssa, että vieläkö ne tehdään niin sanottuun goodwilliin vai maksaako asiakas viulut sitten. Ja pääasiassa huolettaan sahoja, mopoja, raivuusahoja, polkupyöriä, linkoja, niin kuin näkyy, et cetera, pienkoneet, että mönkijät ja kelekkojat ei kovin hirveästi ihan johtuu jo siitä, että tilat ei oikein aina myöti. Ja sitten näissä kyseisissä koneissa on varaosa valikoma niin valtava, että ei ole mitään järkeä pitää monia täällä. Ja valtaahan se oma opettelunsa, että no joo, kyllä näinhän se on, että niin varsinkin sahojen osalta. Nytkin Huskin raivuudessa tulossa uusia malleja. Ja moottorisahapuolellahan on ollut Stiilillä ja Huskille jo pitkään puhutaan autotuneista ja antroniikista, eli niissä automatiikka on jo mukana. Ja ilman oikeita testiohjelmia, niin niille sahoille et voi tehdä kenässä mitään. Eli nyrkkipaja, korjaukset ja pikokonnaan pois, vaan ne on tehtävä ihan valtuutetussa huollossa. Ja se myös vaatii sitä, että se on jatkuvalta kouluttautumista. Että niin ilman sitä koulutusta, niin ei näistä hommista tulisi mitään. Ja varaosapuolella taas sitten niin koetetaan pitää tämmöiset jatkuvasti kuluvat varaosat, niitä on meillä aina hyllyssä. Mutta sitten esimerkiksi tässäkin tämä ruuvi, niin tämähän oli tilaustuotetta, mutta tuli ihan muutamassa päivästä. Asiakas saa tyytyväisenä kohta jatkaa liikkuvasti.
Joo, ja tämä paja on sinun valtakuntoa sitten. Joo, kyllä. Työkalujen paikallaanpito on aika tärkeää, että varsinkin kun lomilta tulee, niin mehtäinsinööri kun sattuu pyörähtämään tiellä, niin aina joskus etityttää vähän saksiakin aina, vaikka ne saattaa olla vain 10 senttiä vuossa, kun se on tottunut, että se on tuossa. Niin se pitää löytyä siitä. Voi joskus jopa itse yrittäjäkin käy vähän myöntämässä tiellä. Oi, ja sitten kyllähän niitä itsekin aina se päivittäinen siisti, jos olisi tietysti hirveän tärkeää, että ne paikat olisi siistinä, mutta joskus tahtoo olla niin kiireisiä päivitä, se siisti menee tahtoon ja sitten vähän vaikka seuraaville päivällekin. No se ei niin vuorollista oppia, että koneet tullut kuntoon. Kyllä. Mutta ei mitään. Tämän näköistä oli täällä pajassa ja siirrytään vielä loppujen lopuksi tuohon ulos nauttimaan talvisesta päivästä ja taitaa olla jopa niin harvinainen keli, että aurinko koittaa pilikiskellä tuolta pilivirrausta. Mutta tämän näköistä on Kiuruveden Metsolassa ja pidemmittä puhatta. Ottakee hihasta kiinni tai soitelkee, jos on asian tynkkeä. Se on moro.